Tällä kertaa pajalla ei touhuta mitään sen kummempaa, vaan testataan Topdonin PT600 akkutesteriä, jolla akku- ja latausjärjestelmän perusasioiden tsekkaaminen käy helposti ja nopeasti. Yleismittarillahan me saadaan pintapuolista tietoa akun kunnosta mittaamalla napajännite, mutta me ei saada minkäänlaista tietoa sen varauskyvystä, montako ampeeria se pystyy antaa meille käyttöön, kun me aletaan kuormittaa sitä. PT600 on Topdonin vastaus akkutestauksen tarpeisiin. Paketista löytyy itse testerin lisäksi testijohdot, USB-piuha ohjelmistopäivityksiin sekä 3 rullaa lämpötulostimen paperia. Laitteessa on 3,5 tuuman värinäyttö ja sisäänrakennettu tulostin. Laitteen päältä löytyy sarjaliitin tyyppinen liitin testikaapeleille sekä USB, jolla pystytään PC:n kautta päivittämään laitteen ohjelmisto. Laitteen kaapelit on 1,8 metriä pitkät, joten niillä onnistuu helposti tehdä myös koko järjestelmätestaus kuskin paikalta. Testerillä voidaan testata lyijyhappoakkuja, AGM-akkuja, geeliakkuja ja EFP-akkuja. Litiumakkujen testaamiseen tarvitaan sen Plus-versio. Tällä ei pysty sitä tekemään. Mitään lisenssi- ja vuosimaksuja ei tarvitse maksaa, vaan se on käytettävissä täysillä ominaisuuksilla koko käyttöiän ajan. Kun akun navat on puhistettu, laitetaan testeri kiinni akkuun. Akusta täytyy tarkastaa, paljonko ampereita siinä pitäisi olla ja millä standardilla ne on mitattu. Tässä tapauksessa 540 amperia EN-standardilla. Laite ottaa virran tuolta akusta ja käynnistyy suoraan. Valitaan akkutesti. Ja akkutyyppi, lyijyakku, EN-standardi ja 540. On enää yhden napin painallus jäljellä. Start. Noin. Testi on tehty. Ja laite kertoo tässä tapauksessa akku oleva hyväkuntoinen, mutta tarvii latausta. Testistä voidaan yhdellä napin painalluksella tulostaa tosite. Mutta entäs tuo kokonaistesti? Testeri ylettää tänne kuskin paikalle hyvin. Pelkän akkutestin sijasta tällä kertaa valitaan järjestelmätesti, jonka ohjeistus tulee laitteen näytölle. Akkutestiä varten syötetään akun tiedot. Edellisen kerran tiedot on automaattisesti muistissa, joten voidaan edetä nopsasti. Akkutestin jälkeen käynnistetään moottori ja suoritetaan starttaustesti. Sen jälkeen on vuorossa latauksen testaus. Aluksi testataan ilman isompia kuormia, valoja ja puhaltimia. Tämän jälkeen toistetaan sama kuormalla. Tulokset saa näytöltä tai tulostaa ne paperille. Relunpippana on tässä muutenkin huollossa, joten nyt on ihan oiva aika katsoa, että miltä nämä akku- ja latausasiat näyttää. Akkuhan me katsottiin tuossa jo äsken. Starttaus ihan ok, mutta sitten pikkusen on latauksessa jännite turha alhainen, joten latausongelma saattaa olla taklattavana jonkun ajan kuluttua. Siinä oli nopea esittely laitteen ominaisuuksista ja käyttämisestä. Mutta otetaan tuosta pajahyllystä vielä pari vanhaa akkua ja katsotaan, että minkälaisia arvoja ja testituloksia niistä saadaan. Toinen akku on vähän vanhempi Hagen
ja pienempi kapasiteetiltaan ja toinen on 3 vuotta vanha Exide. Keskenäänhän me ei noita voida vertailla millään tavalla eikä ole tarkoituskaan, mutta katsotaan minkälaisia testituloksia noista saadaan. Ensimmäisenä Haakeni. Napaa jännite tässä vaiheessa on 12,4, että akku tarvitsisi vähän latausta. Ja Exide. Lähes sama homma, 12,3. Laite pyytää tarvittaessa lisätietoja, suoritetaanko testi ennen vai jälkeen latauksen. Laitetaan tässä tapauksessa ennen. Liian heikon kunnon takia täytyisi ladata akku ennen testiä. Jo tässä vaiheessa herättää mielenkiintoa sisäinen vastus, joka on melko korkea. Mutta entäpä sitten tuo Exide. Testin perusteella tätä voisi vielä akkua käyttää. Kuitenkin SOH on 76% ja 470 amperiakin tulisi pihalle virtaa 540, jota siinä on joskus ollut. Mutta lataus on melko huono, puolikas latausta akussa. Mutta kyllä tuon perusteella mä luulen, että Exide lähtee laturiin ja pikkuakku akkukierrätykseen. Mutta hei, tässä oli tää video tällä kertaa. Laita peukkua ylös, alas, laita kanavaa tilaukseen. Nähdään seuraavassa videossa. Moi! Jaha, talveen valmistautuminen käynnissä, akkutestausta. 12,78. Hyvältähän tuo jännite näyttää, mutta mitä hän sanoo Topdonin akkutesteri? Sohhi vaan 57 ja lataus on kuitenkin 100%. Ei ihan ehjä akku ehkä talven haasteisiin. Otetaan vielä dokumentit talteen ja terveiset auto-omistajalle.